Kiva kyllä päästä pelaa viikon tauon jälkeen, että ollut jopa ehkä vähän pitkäveteinen viikko, kun tässä saanut ootella seuraavaa peliä. Oikein innolla odotan, koska sitten vielä tätä superlauantai, niin vähän tämmöistä ekstra tapahtumaa tässä kylkiäisenä, niin varmasti hieno päivä tulossa. No joo, toivotaan, että vähän lämpöisempi on kuin viikko sitten, niin pallokin vähän nopeampaa sitten kulkee tuolla kentällä, niin toivottavasti ainakin lyödään sitten vähän enemmän juoksua mitä viime viikolla. No heidän lukkarin työskentelyään on kyllä ollut kiva seurata tässä alkukauden ajan, että siitä varmasti niin myös meille isoin haaste huomenna edessä, että kaaripelissä täytyy olla tarkkana. No joo, näyttää siltä, että nurmikko on tuosta kadonnut kolmospuolen aidan edestä, niin täytyy käydä vähän tarkempaa katsomis, että meneekö sieltä pallo aidaalle, niin katsotaan sitten, että vaikuttaako se jotenkin. No toivottavasti edes vähän kerkee sitä kamanpeliäkin vilkasta, että siellä on sarjanousia Pumu vastassa ja ainakin heilläkin on ollut ihan pirteä alkukausi, niin siinä on varmasti myös ihan huippumatsi. Tiedossa sen toivottavasti vähän kerkee. Kyllä Kamasen peli vie, mutta ei taida mennä 2-0, että tulee sitten 2-1 voitto Kamalle.